sukelletaan synteettisen onnellisuuden maailmaan. Synteettinen onnellisuus ei välttämättä ole sulle nimikkeenä tuttu, mutta mä voin vakuuttaa, että jokainen meistä käyttää sitä jokapäiväisessä elämässämme. Synteettinen onnellisuus on kaiken tämän kehityksen tulosta. Viimeisen 2000 vuoden aikana niin ihmisten aivot on kehittynyt ihan valtavasti. Niiden massa on kolminkertaistunut ja niiden rakenteet on muuttunut ja lisääntynyt. Ja nyt sitten tästä rakenteiden muuttumisesta ja lisääntymisestä on aiheutunut se, että me ollaan saatu yksi todella ainutlaatuinen kyky lisää. Meillä ihmisillä on siis kyky simuloida tapahtumia. Eli miettiä etukäteen, miten joku asia voisi mennä, on se sitten huono asia tai hyvä asia. Voidaan miettiä etukäteen ja kuvitella se päässämme. Ja tämä taito liittyy suoraan tähän synteettisen onnellisuuden käsitteeseen. Synteettinen onnellisuus on semmoinen psykologisen illuusiojärjestelmä, minkä meidän aivot on meille mahdollistanut. Psykologinen illuusio tulee siitä, että kun me kohdataan jotain asioita tai tapahtumia, jotka ei ole mennyt niin kuin me oltaisiin haluttu, siinä vaiheessa tämä synteettinen onnellisuus iskee peliin. Se mahdollistaa meille rakentaa illuusion tarinan siitä, että minkä takia oli hyvä itse asiassa, että näin kävi. Olipa hyvä, etten saanut sitä työpaikkaa, koska en mä olisi sinne kuitenkaan halunnut mennä. Olipa hyvä, että tämä parisuhde meni poikki, koska en mä sitten loppujen lopuksi ollut kuitenkaan onnellinen. Tai olipa hyvä, etten voittanut tätä lottovoittoa, koska kyllähän se elämä olisi kauhean vaikeaa sen kaiken rahan kanssa. Pitäisi piilotella ja se toisi lisää epämukavuutta. Kyse on synteettisestä onnellisuudesta, eli psykologisen illuusiojärjestelmästä. No, tämä järjestelmä on itse asiassa muodostunut siitä, että sen tehtävä on suojella meitä. Sen tehtävä on suojella meitä itse asiassa epäonnistumisilta, koska me halutaan olla onnellisia. Silloin kun me onnistutaan ja asiat menee niin kuin me ollaan haluttu niiden menevän, niin silloin meillä on semmoinen aito onnellisuuden fiilis. Mutta silloin kun asiat ei mene niin kuin me halutaan, niin synteettinen onnellisuus varmistaa sen, että me voidaan kuitenkin loppujen lopuksi hetken päästä tuntea hyvä olo siitä asiasta. Me ollaan ainakin voitaisiin sanoa, että olipahan kokemus, joka kasvatti. Tai opin aina, kaikesta oppii jotain. Nyt jos te mietitte, että onko synteettinen onnellisuus sitten huonompi laatusta kuin niin sanottu aito onnellisuus, niin vastaus siihen on, että ei ole. Se on ihan yhtä hyvä. Sen tarkoitus on suojella meitä ja lopputulema olisi se, että me oltaisiin onnellisia joka tapauksessa. Kävi miten kävi. Mutta mielenkiintoista on se, että kun tämä synteettinen onnellisuus, sehän on tiedostamatonta. Se kaikki prosessi, mitä siellä tapahtuu, on tiedostamatonta. Mutta mitäs jos me tiedostettaisikin, milloin se synteettinen onnellisuus lähtee päälle? Koska mitäs jos jossain vaiheessa sun elämää sä ootkin käyttänyt sitä synteettisen onnellisuuden menetelmää liian aikaiseen? Sä oot luovuttanut jostain asiasta liian aikaiseen ja oot todennut, että joo, ei tää toiminut tää asia tai ei tää ollut hyvä menetelmä tai ei tää vienyt mua sinne, minne mä olisin halunnut. Mitäs jos se on otettu se synteettinen onnellisuus liian ajoissa käyttöön? Mitä jos sä olisit ottanut sen pari steppiä eteenpäin ja se olisi sittenkin mahdollistanut sen asian, sen tavoitteen, mitä sä olisit halunnut? Niin onko synteettinen onnellisuus silloin toiminut sun eduksesi? Todennäköisesti on kuitenkin toiminut, koska te olette ehkä sitten saanut sen tarinan kautta lisää onnea. Mutta toinen vaihtoehto olisi voinut olla se, että olisitte onnistunut ja te olisitte saanut sitä onnistumisestakin onnea. Kyse on siitä, että kumman valitsee. Tästä on kyse synteettisessä onnellisuudessa ja sen tiedostamisesta.